Moikka, mun nimi on Tasty Finland. Jätänpäivässä videossa tehdään ihan perinteistä lihamakaronilaatikkoa. Toivottavasti pidät tästä videosta ja tilaa ihmeessä kanavani. Aloitetaan keittämällä runsassa määrässä suolattua vettä, 6 desilitraa makaroneja. Seuraa makaronipaketin ohjeita näitä keittäessä. Kaada kiehuvan kuuma vesi sitten pois ja laita kansi päälle ja jätä makaronit odottamaan. Älä keittele makaroneja liian pitkään, jotta ne eivät pehmene liikaa. Nämähän kypsyvät vielä uunissa. Sillä aikaa kun makaronit kiehuvat, sinulla on täydellisesti aikaa ruskistaa 400 grammaa jauhelihaa ja lisätä siihen 1 sipuli. Mausta jauheliha suolalla, pippurilla ja paprikajauheella oman maun mukaan. Tehdään kuulkaas vielä munamausten maito sekoittamalla 2 kananmunaa ja 8 desilitraa maitoa keskenään. Mausta tämä sitten suolalla ja pippurilla. Tietenkin voit laittaa muitakin mausteita. Laitetaan seuraavaksi kaikki makaronilaatikon ainekset tänne vuokaan. Jaa ensin osa makaronista tänne pohjalle, sanotaan nyt vaikka puolet. Annostele tähän sitten kaikki tämä jauheliha. Laitetaan lopuksi sitten loppumakaroni. Voit sekoittaa makaronilaatikkoa myös hiukan, että kaikki maut tasoittuu. Vielä tästä puuttuu tämä munamausten maito. Kaada kaikki sitten tähän makaronilaatikon päälle. Älä huoli, kyllä se neste sitä imeytyy. Ja jos tietenkin haluat makaronilaatikosta vähän kosteampaa tai kuivempaa, lisää tai vähennä maidon määrää. Jos sinulta löytyy vielä juustoraastetta, laita sitä ihmeessä makaronilaatikon päälle. Paista makaronilaatikkoa sitten 180 tai 200 asteessa uunissa noin tunti, tai kunnes päällynen on kauniin kulla ruskea. Nesteen pitäisi hyvin tässä vaiheessa imeytyä. Ja kuulkaas hei, tuli muuten erittäin perinteinen ja hyvä makaronilaatikko. Tämä kelpaa kyllä pienemmälläkin budjetilla tehtynä. Tästä voi helposti tehdä vaikka kasvisversionkin. Tai voit maustaa tämän miten haluat, esimerkiksi italialaisen tai meksikolaisen tyyliin. Parasta on ehkä pelkän ketsupin kanssa nauttiminen. Tällaisena perinteisenä kotiruokana lihamakaronilaatikko on kyllä yksi kuukku. Tätä kyllä suosittelen kokeilemaan. Kiitos, että jaksoitte katsoa tämän videon ja nähdään kuulkaas ensi kerralla.